Tervehdys. Nyt on taas kesä ja kärpäset ja pitäisi uimaltaa se saada veet ja sitten sitä pitäisi saada vähän lämmitettyä sitä vettä, ettei tarvitsisi kylmässä uja. Keli on kyllä kohdallaan, mutta vesi on vielä kylmä, kun ehtinyt lämmetä. Ja viime vuonna viriteltiin sitä puukäyttöistä altaan lämmetintä ja se kyllä toimii ihan hyvin, mutta se on aika työläs ja sitten siinä menee aika paljon puita, niin nyt on sitten uusi teessä itse viritelmä tulossa. On tämmönen rakennusajalta asti säästynyt yksi kattopelti. Tuommoinen aika tumma, ei ihan musta, mutta tuommoinen tumma harmaa. Mä laitan siihen tuommoista puutarhaletkua. Tarvittaessa maalaisen mustaksi. Kokeillaan nyt ensin, että tuleeko tässä mitään. Niin tuommoisella ihan normiletkulla. Kiinnitän sen tohon ja pistän menemään siksakkia. Tuon letkun. Niin monta kertaa, kun mä nyt 40 metriä aluksi ostin tuota letkua. Ja sitten kun se on tuossa levyssä kiinni, tuossa pellissä kiinni, niin mä kiinnitän sen pellin tuohon varaston oven yläpuolelle poikittain. Tulee tosi komien näköinen. Vaimo oli oikein innossa ajatuksesta. Mutta siitä saisi mahdollisesti ilmasta lämpöenergiaa tuonne altaan vetteen siirrettyä, niin kokeillaan ainakin. Saahan sen siitä sitten pois, jos se ei toimi ja on järkyttävän ruma. Aurinko paistaa tuohon oven yläpuolelle. Se alkaa vähän jälkeen 12, ehkä joskus yhden aikaan puut vähän varjostaa, mutta ne on naapurin puolella, niin niitä mä en pois saa. Niin puut vähän varjostaa, mutta se alkaa siihen paistelemaan siinä 12 jälkeen ja nyt kello on jotain 5 iltapäivällä, ei kun 4, niin vielä paistaa ihan. Mä luulen, että pari tuntia ainakin paistaa vielä ihan kohtalaisen lämpimästi tuohon seinään, niin ihan optimaaliseen asentoon tai suuntaan mä en sitä saa. Ei ole semmoista paikkaa oikein mihin laittaa, mutta laitetaan tuohon ja sitten siinä on se hyvä puoli, että se on lähellä tuota allasta, niin ei mene siihen letkua ylimääräistä eikä ei jäähtyä sitten se mahdollisesti lämmennyt vesi tuossa välillä. Mä oon nyt alkanut tämän kiinnittää ja aluksi laitan ihan vaan teipillä sen tuohon, on semmoista korillateippiä, niin laitan sen muutamasta kohtaa kiinni. Sitten jos tämä vaikka toimii, niin kokeillaan sitten, tarviiko sitä kiinnittää paremmin. Mäpä kiinnittelen ton ja katsotaan sitten eteenpäin. Nyt on letku kiinni tuossa pellissä. Kyllä nyt sen aikaa pysyy, että voidaan testata. Ja siinä on varmaan nyt joku äärellu ehkä 25 metriä. 30 metriä letkua ja sitten mun täytyy jättää tuonne nuo päät tuonne yli, että mä saan sitten yltämään ne tuosta seinältä tuonne altaaseen. Mä ajattelin ensin, että mä testaan tätä tässä maassa. Nyt on aurinko pilvessä, mutta huomiseksi on luvattu taas aurinkoa, niin mä laitan sen tuohon nurmikolle vaan alla tälleen ja laitan auringonpaisteeseen. Ja sitten kun täällä on tää vesiletku, niin mä pistän tuosta suoraan ja täytän hanasta tuota allasta. Siis allas on vielä tyhjä. Niin täytän tuota allasta sillä lailla, että se letku tai vesi menee tämän lämmittimen kautta. Ja se lämmitin makaa tuossa maassa vaan auringonpaisteessa. Niin nähdään jo siinä, että paljonko se lämpiää tuossa matkalla tuonne altaaseen se vesi. Sitten kun ollaan saatu allas täyteen, jos tämä osoittautuu toimivaksi, niin sitten mä nostan sen tuonne seinälle tuohon oven päälle ja pistän sitten pumpulla veen kiertämään tuolta lämmittimen kautta, kun se on tuossa seinässä. Nyt on testaussetti valmiina, eli tässä on tämä veden lämmitin viriteltynä. Aurinko ei paista vielä ihan, tai paistaa se, mutta osa puista vähän varjostaa, että ei ole vielä ihan optimaalinen hetki, mutta toinelle, kun menee suoraan tuonne talon seinään, missä on vesiposti, ja sitten se menee ton kautta, ja sitten se toinen letku menee tästä tuonne altaaseen. Nyt siitä tulee vettä, ja sitten katsotaan, että miten kylmää sieltä tulee. Melkein 15 asteista. Voiko se olla niin lämmintä? En kyllä usko. Nyt on vesi laskenut pidemmän aikaa, niin se on vähän kylmentynyt toi hanasta tuleva. Eli se on luokkaa. Se näyttää aika tarkkaan 8 astetta. Ollaan paremmin saatu auringonpaisteeseen tuo lämmitin, niin katsotaan mitä se sanoo tuolla altaan päässä. Ja altaan päässä, kun se on mennyt läpi tuosta, niin tulevan veden lämpötila on niinkin huikea kuin 9 astetta. Tai ehkä jopa pikkusen alle. Eli ei se lämpiä käytännössä kuin asteen tuossa matkalla. Mutta tämä hanasta tuleva V-virtausnopeus on sen verran voimakas, kova, että se ei varmaan ehdi tuossa
lämmetä. Se onkin tarkoitus laittaa tuo lämmetin sillä lailla, että kun me saadaan tämä allas täyteen, niin otetaan pienellä pumpulla tuolta altaasta vettä ja pumpataan se tuon kennon läpi ja sitten kokeillaan, jos ehtisi vähän paremmin lämmittää. Homma etenee. Nyt on paneeli seinällä. Tai paneeli, kattopelti, jossa on vesiletku. Vaimo sanoi, että tuo ei olisi kauhean tyylikäs, mutta en mä tiedä, mikä tuossa on. Tuo on niin hieno. Täältä menee sitten letkut tänne altaalle. Pohjassa on pumppu. Tästä tulee vesi takaisin. Kello on nyt 10 illalla. Tuohon paistaa ilta-aurinko. Siinä ei riitä enää tehot, mutta katsotaan nyt ihan mielenkiinnosta. Täältä kauempaa otetaan lämpötila tuohon. Se näyttää tässä olevan 16. Huonosti tarkentaa. 16 astetta. Sitten kokeillaan, onnistutaanko me mittaamaan sillä lailla, että mitä tästä tuo takaisin tuleva vesi. Nyt tässä on virtausnopeus sen verran pieni, että se ehtii todennäköisesti lämmetä tuolla paremmin kuin mitä silloin, kun se tuli tuolta vesipostista se vesi. Katsotaan, onko tämä tällä ilta olosuhteessa yhtään. Oikeastaan huomenna on mielenkiintoinen nähdä, kun on luvattu aurinkoista keliä. Niin ja tosi lämmintä, 20, yli 25, niin pitäisi auringon paistaa. Niin huomenna oikeastaan nähdään sitten, että toimiiko tämä systeemi. Kyllä mä en väittäisin, että se pikkusen nousee nyttenkin, vaikka on tosi myöhäinen jo ja tuohon aurinko paistaa enää vaan tosi alhaalta. Niin se on semmoinen puolen asteen verran ehkä. Puoli astetta se silti nousee tuo lämpötila tuossa. Tää yöksi laittaa pumppu kiinni ja huomenna kun päästään puolen päivän yli, niin kokeillaan, että mitä se. Nyt on eka kerta, kun aurinko oikein kunnolla porottaa. Tänään on 28 astetta lämmintä ja aurinko paistaa nyt suoraan tuohon. Kello katsoa, että paljonko se lämpenee tuossa matkalla toi vesi. Eli täältä otetaan ensin kauempaa. Täältä kauempaa mitataan tää ihan altaan veen lämpötila. 18,5 aika tarkasti. Sitten annostetaan tässä letkun päästä tulleen. Hankala yhtä aikaa kuvata. 22 astetta. 18,5 ja 22 astetta. Eli se lämpenee tuossa matkalla 3,5 astetta. Tämä pumpun kapasiteetti ei ole ihan valtava, mutta kun se tässä jauhaa muutaman tunnin, niin kyllä sitä yllättävän paljon vettä menee lävitse. Ja jos se tulee aina 3,5 astetta lämpimämpänä takaisin, niin väkisellähän se tuo altaan vesi lämpiä. Minusta tuo 3,5 asteen lämpötilan nousu on sen verran lupaava, että mä tain tehdä tähän vielä pienen modifikaation, kun tuo aurinko kääntyy sillä lailla, että se on joskus 2 aikaa iltapäivällä alkaa vasta paistaa tuohon, että toi lippa varjostaa sitä ja puutkin vähän varjostaa tuohon seinään alemmas tähän, niin se alkaa paistaa huomattavasti aikaisemmin se aurinko. Niin mä tain tehdä sillä lailla, että mä katkaisen tuon keskeltä ton pellin ja laitan ne päällekkäin tuohon seinän osuudelle. Ja sit mä saan sen aikaisemmin alkaan sen lämmitysvaikutuksen ja sit se kuitenkin jatkuu sen kuumimman hetken, niin se aurinko osuu päivän kuumimman ajan, niin se aurinko osuu tuohon seinään. Se pikkusen aikaisemmin sitten alkaa varjostua tuolta alapuolelta, mutta toisaalta sitten aurinko laskee niin paljon, että se ei se lämmitysteho ole enää kuitenkaan sitten ihan niin kova, mutta mä oon oikeastaan yllättynyt tuo 3,5 astetta siihen nähden, että tuo pumppu nyt ei paljon sähköä kuluta, niin jos tuolla saa 3,5 astetta nousee tuo V-lämpötila, niin kyllähän se tuota allasta lämmittää. Niin. No, voisi ehkä todeta, että tämä ainakin jollakin lailla toimii. Jepu olisi tämmöinen teissä itse projekti tällä kertaa. Että ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.